Itsensä. Ei ole sarja, tuli ase. Ja eli tarkoittaa sitä, että pitää näin painaa? Kyllä, joka kerta. Ja mä oon ladannut kaikki suunnilleen saman verran paukkuja. Ja meneekö se täällä, helposti? Täällä on varmistin on pieni nappi tässä, joka kulkee tavallaan aseen läpi. Kun punainen näkyy täältä, niin on varmistin pois päältä. Niin ammutaan. Ja varmistin perkele. Varmistin perkele. Eikä teillä ole varmistin pois vetäytymiskäskyä tullut viipuriin. Kun otetaan varmistin pois päältä. Kuunnellaan nyt tää hetki. Niin. Sit lähtee. Ja varmistin päälle niin, ettei varmasti tapahdu vahinkoja. Ja kun kuljetaan tonne sotatoimialueelle, pidetään piippu alhaalla. Es spricht der Führer. Der sechste Parteitag. Der Bewegung geht zu Ende. Was für Millionen Deutsche, die außerhalb unserer Reihen stehen, vielleicht nur als imposantestes Schauspiel politischer Machtentfaltung gewertet wird, war für die Hunderttausende der Kämpfer unendlich mehr. Vielleicht nur das große persönliche und geistige Treffen der alten Streiter und Kampfgenossen. Und vielleicht hat mancher unter ihnen, trotz der zwingenden Großartigkeit dieser Herrscher unserer Partei, sich wehmütigen Herzens zurückbesonnen in jene Tage, da es noch schwer war, Nationalsozialist zu sein. Thank you.
Kaksi kaveria vissiin asemasodassa, mä näin ne molemmat koko ajan, mutta kumpikaan ei liiku mihinkään. Kerran toinen ampui mua selkään, kun se ei nähnyt kameraa, niin tu kuuluu selkään vaan, kun tuli sarjaa, mutta mistä mä erotan, kuka on Sanna ja Ville? Sanna, se on ainoa, ketä siellä on punaisista Sanna. Siellä on kaksi ihmistä on vastakkain ja ne ei liiku mihinkään, mä kyllästyin katselemaan niitä, mä lähdin pois. Tuore mehu, kato negro. Valkoviini, kato negroa. Kuka meidän jengi? Sanna! Täällä sota on loppu. Joo. Heikko! Minä liputan keltaisten puolesta. Jani ottaa lipun ja kattaa sitä ylpeä. Viipurista on järjestetty junakuljetuksiin pieni. Sä voit onpa huutaa ensin. Tää vähän sotii meikäläisen aatelmiin. Vielä helppo. Näkyvä. Mennään ottakaa nyt, lähdetään yhtä aikaa, kun saadaan noin röökit veke. Ja pyhän henki. Totta niin. No niin, toppa röökin. Vähänkin kuulet, että se on kauan. Mennään ihan reilusti. Menkää nytte. Niin, mutta kun silloin on sota loppu, jos mä vedän kaksi kertaa. Kun mä huudatan sit ihan perkele. Menkää nyt jo. No niin, keltainen lähtee tien tonne päähän ja punainen tänne päähän. Ja kuunnelkaa! Kuulette, meillä sota alkaa. Enoks? Vedä semmoisen sarjan asen. Tän. Täällä sota on loppu. Ei oikeastaan, mutta räkästi nostaa tätä kaverin.
Kesäillan tuuli toi muistoihini vain. Nuoruuteni kauneimmat onnen unelmain. Rakkaudesta toiseen pienen ihmiseen. Toiveista yhteiselämään. Niitä mieleeni tuuli mulle toi. Kesäillassa tuuli hiljaa soi. Elämämme tuulet kun yhteen meidän. Tuija! Mä en halua nyt semmosia epäloa-rastoja vai mitä ne nyt oli. Kyllä se peli huomenna. Mä en halua niitä trastoja vai mitä ne toi. Varkömmer Peppi Lindström. Kun on näin tämmönen pörröpää. Jaani. Saatana seksikäs pörröpää. Tahtoisin sua pörröpää. Toivon, että kestää tuo lämpö sydämen, elämämme taipaleella taas kun kulkee.